Ja morjesta, se on Skartsos täällä pitkästä aikaa. Sitä onkin semmonen kuukausi, milloin viimeksi tuli videota. Onko sitä kuukausi? No kumminkin, taitaa olla kuukausi, 3 viikkoa tai jotain 4 viikkoa siltä väliltä. Ja nyt ajattelin sitten pitkästä aikaa tehdä videota. Ei tällä kertaa tien päältä kumminkaan, vaan ihan kotoa tietokoneen ääreltä. Pöytämikki en löytänyt johtoa, niin mä ajattelin sitten käyttää tätä headsetin mikkiä tähän hommaan sitten. Ja joo, Bulgariasta, Sunny Beachiltäkin, käynyt viikkolomaalle, siltä selvittiin hyvin oikein mukava rento reissu oli kyllä, että olisi siellä voinut vaikka toisenkin viikon hyvinkin viihtyä. Ja vähän sattui siellä semmonen pikku story, tulee venäläinen joutui putkaankin siinä. Kerron siitä vähän lisää myöhemmin. Höpötellään eka vähän näitä. Niin kuin edellisvideossa mä puhuin, että oli vähän paskat fiilikset tiettyistä syistä. No, onneksi ennen lomaa se fiilikset katosi. Loman jälkeen oikein oli pressiolo. Ja ei oo, siis hyvä, hyvin menee, pyyhkii. Ei silleen mitenkään silleen huonosti, vaan erittäin hyvin oikeastaan. On sattunut myös tossakin loman jälkeen pari pikkujuttua. Haaparannassakin tulin tuossa käytyä yhden kaverin luona, joka olin nähnyt viimeksi, onko se vissiin yli vuosi. Ja sitten oli siinä yksi toinenkin juttu siellä suunnilla. Haaparannasta sitten vähän limonaatia, Coca-Colaa 24 tölkkiä, 10 maksu ja sitten batteria 24 tölkkiä, se maksoi 15 €. Sitten ostin myös Snickersi semmoisen levyyn, jossa on 10 Snickers-patukkaa, se oli 4 € ja sen väärin muistaa. Erittäin halpaa Haaparannassa, pakko sanoa, että sieltä kyllä saa virvokkeita aika halvalla, että miksihän Suomessa ei ole samaa hommaa, että semmoista. Sitten tosiaan, okei, mä aloitan tässä vaiheessa vaikka siitä pikku tarinasta sitä, mitä sattui vähän Bulgariassa siinä hotellissa, siinä joutui venäläinen putkaan, siinä oli hauska, kun oli kaksi venäläistä vähän tolleen pikku humalassa siinä hotelli aulapaarissa. Ne möykkäs ja öykkäs siinä meillekin. No se toinen kyseli, että mistä päin me ollaan, ja se toinen, joka oli enempi humalassa ja rähinä päällä, niin sehän alkoi siinä Ukrainasta, että höpötti ja venäjäksi höpötti ja pullisteli meille ja kaikkea mahdollista. Ja sitten se toinen kaveri kysyi uudelleen, että niin mistä päin me oltiin. Mä sanottiin, että Suomesta, niin se sitten ne alkoi ottaa nauraa ja silleen, että niin kuin olisi joku veto niillä ollut vissiin mennellä tai jotakin. Sitten ne alkoi pätkiä toisia siinä nyrkeillä olokapäähän ja kaikkea ärhentelle. Siinä ei siinä mitään. Ne raahoittu taas vähäksi aikaa ja mentiin siinä muualle sitten juomaan. Vähän on tämä puhevaikeuksia, joo. Kumminkin niin mentiin juomaan sinne ulkopuolelle ja katsottiin ne, niin siellä alkoi taas ärhentelle ja pöykkää keskenä. Ja siinä vaiheessa tulikin pari hotellihenkilökuntaa ja niille sanoi, että se olisi aika vissiin varmaan lähetä nukkuun, ne ei tarjonnut ennen niille juotavaakaan eikä mitään ja sen semmoista. Ja sitten oliko siinä se vartijakin tilanteessa, kaksi henkilökunnan miestä ja se hotelliomistajakin vissiin vanha papperoinen. Sitten se vartijainen siinä rauhoitteli niitä, ne ärhenteli ja kaikkea. Se toinen, joka ei ollut niin päissään niistä venäläistä, yritti rauhoitella sen kaveria, se oikeasti ärhenteli koko ajan. Sitten tuli se toinenkin vartija siihen ja ne yritti vissiin niitä vähän, että menisivät nukkumaan jo. Että se on vähän, sehän sanonkin se hotelli, yksi työntekijä, että tommonen, että se jo harvoin tapahtuu tommosia, että ei ollut vissiin sen aikana ikinä tapahtunut. Että se on kuulemma yleensä vähän huonoamaan, että hotellit, jos tommosta tapahtuu, niin ne mielellä haluaa aina rauhoittaa tilanteen, niin kuin poliisit soittaa sun muuta. No siinä sitten kävi silleen, että sinne tuli pari vartijaa lisää. 4 vartijaa, kun siinä oli jo tilanteessa. Sitten tuli poliiseita. Oliko niitä 5 poliisia. Sitten tuli jotain santarmipoliiseita. Ne on vissiin Bulgaria tai erikoisjoukko. Jotain semmosia armeijataustaa omaavia poliiseita kumminkin. Niillä henkilöillä on vissiin kaikista eniten semmoista oikeuksia siellä käyttää pidätykseen sun muuta, epäilisiä ainakin, kun niitä tuli sitten myös, oliko niitäkin 5 jopa. Ja siinä vaiheessa, kun ne tuli, niin ne venäläiset lähtikin hotellihuoneeseen päin. Ja se olikin
No ne oikeastaan seurasi kaikki ne partiot ja poliisit ja kaikki niitä perässä, koska ne päätti sen tulokseen tuli siinä, että kun se möykkä se toinen venäläinen ja hakkasi siinä respan tiskiäkin nyrkille ja kaikkea, niin ne päätti, että ne vie sen jäppisen putkaan rauhoittumaan ja niin edespäin. No se ne poliisit ja vartijat ja kaikki seurasi sen perässä sinne hotellihuoneeseen. Siinä menikin jonkin aikaa, niin kun ne tulikin takaisin, se oli se venäläinen rautossa, joka rauhoitteli sitä toista miestä, joka oli se, joka ei ollut niin pahasti päissä. Se tuli rautossa ja ne nakkas sen autoon ja lähtivät viemään. Se oli kyllä kuulemma melkoisen reijänkin sinne seinään tehnyt siinä hotellien ovien välissä. On semmoiset vaneeriseinät, ei mitään kestäviä, niin aikamoinen reikä kuulemma oli ollut, kun tuo pari suomalaista, vanhan pariskunta, niin siinä kertoi, että niiden hotellihuone oli kuunnellut silloin illalla, että mikä hirveä möykä, että varkaat tulee sisään ja kaikkea. Siellä oli sitten venäläinen vähän pistänyt paaniksi niiden poliisien sun muuten kanssa. Ja kyllä ne oli näppärästi se ottanut koppiin sitten ja vei autoon. Ja vissiin saa lähtöpassit koko hotellissa. Pari päivääkö ne oli ollut siellä, kolme päivää ennen tullut sinne hotellille. Että ihan kiva loma silleen, sanotaanko näin. Venäläinen heti lentää kartanolle. Saattoi sitä tulla pikku sanktiotkin, kun laittaa poliiseita vastaan ja niin paljon vielä oli sitä populaatio. Se pahempi reisi niistä venäläisistä, niin se jäi kumminkin sinne hotelliin, että se vissiin kerkesi lähteä nukkumaan silleen, että se vähän pelastui sitä tilanteesta. Niin se sitten oli näkyvissä siellä hotellissa seuraavana päivänä, vähän matalaa profiilia kyllä piti, ettei sitä silleen vähän luikkimalla käppisteli siellä. Että sitten se oli seuraavana päivänä, kävikin poliisin kanssa se toinenkin, jonka ne vei. Niin ne kävi jotain vissiin, en tiedä, kävikö ne siellä hotellihuoneessa missä vai katsomassa, että minkälaisia vahinkoja tuli ja niin edelleen. En kyllä yhtään sen kummemmin tiedä, mitä ne kävi. Poliisin kannan kävi ja ne lähti sitten melkein saman tien poiskin sieltä, että se vei sen jäppisen matkassa taas uudelleen. Että ihan semmonen kiva, mutta ei mitään semmoista mukavaa pikku actionia oli ainakin illalle siinä. Sitten tosiaan vähän muutakin Sunny Beachillä sinä pyörittiin ja no tuli ja siinä käytyä maailmanpyörässä, komiat maisemat oli sieltä ja sitten semmoisessa slingshotissa, eli siinä käytiin sitten, käytiinkö me kaikki melkein, no ei sisko ei tainnut käydä, että kaikki muut käytiin siinä ja ihan makia, mä oon ennenkin kun tämä oli toinen kerta kun mä oon niin Beachillä käynyt, niin silloinkin tuli käytyä siinä slingshotissa ja on se semmonen, tuntuu niin hirveän magialta, kun se ampasee korkeuksiin ja sitten tulee alas, että oi. Hieno kokemus oli sekin sitten. Ja sitten mitähän sinä aika, no Sunny Beachin kovaksi kehutuksi, steikkiravintola oli yksi, niin siellä käytiin hyvät steikit vetää, valkosipuli, biffeitä, niin ai että, oli kyllä, sanoiko näin, että hyvä oli, että maistui kyllä. Että ei sitä turhaa suositeltu sitä ravintolaa Sunny Beachin parhaimmaksi, että semmosta. Mitähän muuta sieltä Sunny Beachiltä sitten. No, All Inclusive meillä oli hotellissa, niin siinä saikin juua niin paljon kuin ikinä lystää alapaarista ja allaspaarista, niin aina ajettiin juotava ja siinä jo allaspaarissa se paarimikko ja alkoi suomeksikin pyörittele päätä ja sanoi monesti, että ei helvettiä. Käytiin siinä vodka, spraittia ja olutta ja kaikki aina hakkeen ja sen semmoista, niin se pyöritteli. Ja sex on the beat, se oli semmoinen paukku, että sitä tuli aika paljon siinä tilattuakin. Ja aika moni pari viikko naurakin on meille, että ei jumalauta. Mutta semmoinen hauska reissu. Että saa nähdä mihin sitä ensi kerralla menee. Vähän oli suunnitelmissa porukan kanssa, että ehkä Kreetalle tai Espanjaan seuraava reissu, että saas nähdä, niin mennään. Semmonen pikku storit ja kuulumiset Sunny Beachiltä. Sitten muuta vähän tälleen tässä, niin nyt mä oon nyt alkanut pelaa vähän enempi CS tällä hetkellä. Oon pelannut oikeastaan aika paljon nyt tässä viime aikoina. Ja siinäkin tuli hauska semmonen juttu tapahtuu, mä pitkästä aikaa, kun mulla on alkanut niitä laatikoita kertyä inventooriin. Mä ajattelin, että mä nakkaan 4 € stamp-tilille ja ostan niitä avoimia. Ostin 2 avoa, että ei enempää oikeastaan saanutkaan. Sieltä tuli toista laatikosta semmonen kiva puukko. Mikähän se oli? Täältä se näkee nopeasti. No perkele. Kiva puukko kumminkin
se oli viimeksi myyty 280 €. Tuommoinen M94 pistin tiikerihammas ja suoraan tehtaalta, eli Factory New puukko. Tällä hetkellä alihinta on ollut näkyy 253 €, silloin kun mä sain tämän, niin oli 280 ollut alihinta. Että ihan kiva puukko silleen, vaikka en ole näitä hirveästi aukonutkaan näitä laatikoita. Onkohan mä, paljonkohan mä olin aukassu koko CSGOn aikana. En vissi 10 laatikkoa aukassu, niin nyt pitkästä aikaa innostunut tästä pelistä ja aukasin pari laatikkoa, niin ihan kiva puukko napsahti heti tilille, että ihan kiva, ihan kiva. Sopivasti tulee sitten, jos tuon myyppi tuosta pois, niin saa mania ihan kivasti, että ajokortti on läsnä hyllylle itsellä vielä, niin ei tule sitten maniakkaan mistään, kun ei voi toitekään tehdä, niin saa ihan ainakin Steam-tilille rahaa, että voi ostaa pelejä sitten. Tosin, mä oon tällä hetkellä, tällä hetkellä mä oon ostanut kyllä kaikki pelit kyllä, mitä mä todennäköisesti Destiny 2 mä ootan tässä innolla pettaa kokkelia. Kyllä mä tykkäsin siitä, ihan helvetissä tykkäsin siitä, että varsinkin kun se nyt on tietokoneelle tulossa, niin ei tarvitse konsolilla hakata sitä. Niin sehän julkaistaan ensi kuun 25. päivä, joten sen on ostanut. Onko siinä edes muuta tärkeää peliä tällä hetkellä, mitä pitäisi ostaa? Ei varmaankaan. Että vähän semmonen säästölinjat, säästökuurilyösti sanottuna tällä hetkellä pitää painaa päälle, että saa laskut sun muut maksettua, kun ei oo mania sitten, kun on ajokortti hyllyllä. Ja miksi se on hyllyllä? No, siinä oli liikaa sakkoja. 3 semmoista ylinopeussakkoa, rikesakkoa. Ihan kiva, kun ne vaikuttaa korttiin muutaman, jotta no nykypäiväinen nytkin edellinen se ylinopeussakko, niin kaikki on töissä tullut. Niin 87 mä ajoin, 80 nuoja. Siitä on sakko. Onpa ihan kiva sille, että sen takia sitten kortti lähtee hyllylle ja ei rahaa mistään, niin se on vähän niinkö, ei tuo oikeastaan silleen, jos joku on töissä jossain tehtaalla ja sillä lähtee kortti, se ei tunnu sillä missään. Että niin tuo rekkamiehelle ihan vitumainen rangaistus, se on pelkkä kuukaan ottaa kortti pois ja sen semmoista, että varsinkin tuommoista pikku rikesakkosta vielä, niin aivan perkeisesti. Tosin siinä oli yksi ylikuormasakko, mutta sekin oli semmoinen, että se oli lievä. Mutta sakko kun sakko, niin rikkamiehelle, sanotaanko näin, että rikkamies on aina rikollinen. Semmoista, että semmoista. Striimaamistakin olisi tarkoitus jatkaa tässä, sitten varsinkin kun on ajokortti hyllyllä, niin ei tässä tule muuta kuin tietokoneella istuttua varmaan todennäköisesti, kun ei pääse mihinkään. Niin striimaamista luvassa siinä vaiheessa vähän lisää. Hän tiedä yhtään. En ole nyt jaksanut edes striimata, kun olisi pitänyt säätää nuo kaikki systeemit ja kaikki livetöörit kondikset, että pystyy siihen, niin en ole sitä jaksanut tehdä. Niin. No, nyt mulla on aika ainakin sitä alkaa räpeiltää sitten, kun ei ole korttia, niin ei tässä hirveästi tehdä muuta. Että tämmöistä tarinaa ja turinaa tällä kertaa, että vähän kuulumisia, Sunnybeatsilta selvitty ja semmoista pientä. Ei tässä mulla vissi enää muuta olekaan, että laitetaan, sanotaanko näin, että back in the business tässä videoiden teossa, että vähän pelivideotakin on tulossa jossain vaiheessa. Ensi viikko on tosin aika kiireinen, kun mä oon vielä sen viikon töissä ennen kuin vien sen kortin poliisille, niin tulee olemaan aika kiireinen ensi viikkoon, mutta pyritään tekemään pelivideoita. Pistäkää tosiaan kommentteihin, minkälaista pelivideota haluatte, mistä pelistä. Tällä hetkellä mulla ei ole mitään ajoa, mitä peliä mä pelasin mielellään. Että laittakaa kommenttiin, mikä peli kiinnostaisi nähdä ja sen semmoista. Ei siinä mulla muuta tähän vaiheessa. Kiitos kun katsot. Ja jos tykkäsit, pistä ilman muuta peukkuja. Nähdään seuraavassa videossa. Se on mun osalta nyt, moro!